Sisään! Istutukaa. Hyvä kun pääsitte. Teidät on palkattu huippusalaiseen tehtävään. Koska kaikki muut ovat kentällä, jouduimme tyytymään teihin. Tehtävänänne on paikantaa eräs ajoneuvo. Viimeinen näköhavainto tästä autosta on Kumpulan kampusalueella. Tehtävän haasteena on paikannuksen lisäksi kellon ympäri toimiva turva automobiilin ympärillä. Eikä siinä vielä kaikki, sillä isoin ongelma operaatiolle on ajoneuvon omistaja. Ajoneuvon omistaja on yksi Hellun tykätyimmistä opettajista. Kohde rankaisee hänen omaisuuteensa kajoavia agentteja yhtä tulisesti kuin laiskoja opiskelijoita. Joten turvatoimet tulee todellakin ottaa tosissaan. Teidän on suoritettava operaatio ennen kuin kohde päättää kyllästyä opiskelijoihin ja poistuu alueelta. Paikannettuanne auton teidän täytyy asentaa siihen tämän salkun sisältö. Ymmärsittekö? Hyvä. Ottakaa asianmukaiset varusteet ja käykää töihin. Venä pomolasta viesti. Toi pitää löytää. Menaks? No muuten ajan. Tän kerran. Tosiaan reaktio nopeutuu, mutta ne eivät itse kulu tai muutu siinä toiminnassa. Ja tosiaan ne madaltaa myös sitten reaktion käynnistävää aktivaatioenergiaa. Ymmärsitkö, miten nuo entsyymit toimii? Tosiaan ne ovat spesifisiä, kukin entsyymi tekee yhtä tehtävää. Eli tähän tarvitaan sitten paljon erilaisia, ja tässä on esimerkkinä ihmisen ruoansulatuksen. Joo, mitä ne ruoansulatusensymit tekee? Eli että ne saadaan käyttökelpoiseen muotoon. Ja tässä on nyt esimerkkinä vaikka amylasientsyymi. Ja se alkaa pilkkoa suussa sitten tärkkelystä. Ja tärkkelys on pitkä molekyyli. Teidän täytyy ajatella vain laatikon ulkopuolelta. Oh shit! Janne Koppinen laittoi viestiä. Taas? Oh word! Hei, tää on nyrkeily. Pitäisikö mä mennä? Ei mä kerkeä sinne nyt, mä oon just matkalla. Eikö niin kuin mä sanoin, mulla on tänään se lentopallo, huomenna maastopyörällä, siis perjantaina vasta se melota. Okei, mennään! Oh shit!
Taas uusi viesti. Taas? Okei, moikka. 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 Ensi viikolla uudestaan. Et sä tiennyt? Mitä? Janne Koppinen lähtee pois. Minne te menette? Eiks me just? On se nykynuoriso vaan niin laiskaa. Oh, me ollaan myöhässä tunnin ajan. Tosi hyvä plotti. Tässä on aivan erityisen mahtavat henkilöhahmot. Ja niin Rasmus, Voimme käydä vessassa. no jos käyt nopeasti, niin voit käydä. Olisi mennyt pälkällä, mutta mene nyt vaan kuitenkin. No kun kaikki vessat oli varattu. Ei voi mitään. Me vaan. Siis se on kaikki vaan. That's what you call That's circular economy. Siis no way, onks tää ainoa vessa mikä on niinku auki? Oh fuck. Hei, kuultiks sitä? Hei, kohde tuolla. Mitä? Voi muna. Mitäs nyt tehdään? Mennään suoraan syvään päätyyn. Seis! Ketä te ootte? Agentteja! Kädet ylös!
Laskekaa aseet. Jäi. Oikein peli. Tää piti asentaa tohon autoon. Joo. Siis mikä tää on? Autoantenni. Niin no, ei meillä kyllä muutakaan vaihtoehtoja. Asennus suoritettu. Karkuun sitten. Kuitti. Hei, pikkuhellainen on alkamassa muuten. Varokaa jäätä. Pikkuhellusen posti. Postin numero 00560 Pietari Kaunikatu 77. Pikkuhellusen posti. Hei taas kaikille ja tervetuloa takaisin Pikkuhellusen postin pariin. Tänään mukanani on hyvä ystäväni Möhkö. Moi kaikki. Tämän päivän aiheena meillä on lukio ja olettekin lähettäneet paljon todella hienoja piirustuksia meille tänne. Joo. Mikäs on sun lempi lukiomuistos? No se olisi kyllä varmaan se, kun vanhojen jatkoilla juotiin porukalla 60% vettä. Joo, mäkin tykkään juo vettä.
Joo, se on hyvä. Oot sä tänään vielä juonut yhtään? No, kyllä mä otin vähän rohkaisevaa tosta. Joo, niin mäkin. Mutta aloitetaanko nyt? Pauliina 40V on lähettänyt meille hienon piirustuksen hänen lempisäilymislaistaan. Siellä näkyy. Siinä on selvästi abiturientti siinä keskellä ja sitten siinä on jonkin sortin kiihtyvyyttäkin ja gravitaatiovoimakin. Seuraavaksi meillä on Kaisa 64-vuotias on lähettänyt laatikko! Täydellisen lukiorakennuksen. Joo. Toivottavasti siellä on hyvä ilmavaihto ja paljon tilaa. Sitten meillä on Soili 60-vuotias on lähettänyt Kala! Sitten Soili 60-vuotias on lähettänyt meille kuvan. Soili 60-vuotias on lähettänyt. Kala! Soili 60-vuotias lähettänyt meille kuvan hänen lempiluokkaastaan. Akvaariokurssin luokka. Siellä on selvästi hienoja kaloja, 3 kappaletta. Ja siellä on. Siinä on varmaan Soili itsekin mukana. Wow. Onpa kaunis. On hieno. Joo. Sitten meillä on... Mä kaloista tykkään. Joo, kalaa. On limasia ja märkiä. Sitten meillä on Pikku Pekan piirustuksia. Ei on paljon. Siellä on varmaan lomamökki Jämsästä ja 2012 vuoden Volkswagen Golf henkilöautoja. Sitten on Neuvostoliiton hyökkäys Suomeen. Luvun lamaa ja siinä Suomen kenraalikuvernööri Bobrikov murhataan ja taitaa olla myös hieno Versailles palatsi tossa ja 66 000 tankkiakin on tänne penisiliinikin keksitty ja sit hei, Columbus on löytänyt Amerikan. Hei, ne loppu! Ne muuten vihdoin loppu. Olipa hienoja. Wow. Paljonkin tuli. Joo ja kiitos tosi paljon kaikille tän päivän katsojat. Oli ihan Möhkö, mä luulen, että sä lopetit tupakoinnin. En mä oo koskaan... Ihan oikeesti. Tää on lastenohjelma. Ei silloin mitään väliä. Hei, anna se tupakka nyt tänne. Ei voi. Tuu tänne, älä juokse karkuun. Ei, Hei, tänne näin. Ei, nyt siitä. Et koske siihen aski enää. Ei, Tänne nyt kele! Älä lyö. Täällä kohta menetään enemmän hampaita. Ei vaan. Tätä mallia, niin vittu mitä kävi edelliselle matkalla. Ei voi tavalla, kun ei mulla olisi käsiä saada. Joo enää! Sattu unohtua, että meillä on vielä yksi ohjelmanumero tässä jäljellä, että siirrytään nyt siihen. Hyvää päivää jatkaa teille munkin puolesta. Tervetuloa Hellun suihkurallin pariin. Molemmilla joukkueilla on 2 tuntia aikaa kiertää hellulaisten suihkuissa ja palata takaisin Hellulle. Joukkue myöhästyy määräajasta, sitä seuraa 1 pisteen rangaistus. Eniten suihkusta käynyt tiimi voittaa. Tässä on Tesla-jengi ja tässä on Skoda-jengi. Aika lähtee nyt! Mennään! Meidän plääni on mennä Myllikkään eka Leeville käymään ja sitten katsotaan siellä, että mikä homma. Me ei nähdä Teslaa missään. Tesla teki laittamaan Me ollaan tosiaan tulossa sinne päin. Joo. Leevi tosiaan pelaa Rocket Leaguea, et me ei vielä päästä sisään. Me ollaan täällä paskassa sisään. Moro, me tultiin teille suihkuun. Tervetuloa.
Pojat suihku. Tässä ei lue sun nimeä. Noniin. Meillä on uusi sainaus. Leevi Kivelä. Mä lähden messiin. Lähdetään saunaan. Ei kun suihkuun. Me ollaan nyt tosiaan menossa Korsuun päin. Ja se jatkenelee. Just Saville. Mennään Saville. Meillä on vaan 3 pistettä. Aika loppuu 9 minuutin päästä. Ja me ollaan keskellä Vantaa. Pistä uikkarit päälle, tuolla kiinni. Itse tarvitseeko tätä se oikein? Hyvä viili. Joo. Niin sun piti sanoa jotain. Joo, mitä mä sanon? Näin piste. Team Tesla pääsi tänään 5 eri ihmisen suihkuun. Come on! Ja pisteet yhteensä 9 pistettä. Come on! Team Skoda pääsi tänään 2 suihkuun. Ai. Okei, come on, jaiva. 4 pistettä. 4 pistettä. Jees, loistava. Ei ollut kaukana. On nyt äkkiä joku naamio. Onks nää täydelliset? Miltäs täällä näyttää? Menkää vaan. One pair of pants later. Erinomaista työtä, agentit. Kukaan ei uskonut teidän onnistuvan. Edes minä. Tässä alkaa jo nuotio hyvin. Mitenkäs missä? Eikö teillä vielä jotain kysyttävää tästä? No, palkki olisi ihan kiva saada. No, tuot se taitaa jo itse asiassa tulla. Ajallaan. Sieltä ne tuo sen palkkion. On kyllä hyvä tää funkimanki. Tosi hyvä. Hyvää työtä. Eikä jääty kiinni. Ei. Kuljin kylältä kotiin päin, talon pojan mä tiellä näin. Löydät tytön niin tumman nätin. Rannan missä tuoksuu havupuu. Sulle neuvon yhden annan, heitä mielestäs jo muu. Heitin kaiken vuoksi naisen, miten niin ja minkälaisen. Ask for the finest pint of Guinness around.
rakastaa. Mä muistan teidän hyvin niin, muistan miten me suudeltiin. Kummastaan ja kohti pyörällä. Meidän kaikkien lempitempuja ja tosi pitit, niin mä otin sieltä tämmösiä naisten sukkahousuja. Tilanne on mitä? rakastaa.